Morjesta! Elämäni toinen ostosten esittelyvideo ja kirppisreissulta. Mitä minä löysin, kun minä kävin 7 eri kirppiksellä? Ei ole montaa tuotetta, mikä on kylläkin ihme, mutta katsotaan, mitä minä löysin. Pääkaupunkiseudun kierrätyskeskuksissa oli kaikissa päivä, milloin oli -30 pinnaa ihan kaikki. Ja minä löysin sieltä tällaisia lahjapaketteja. Eli siis niitä, mitkä taitellaan paketiksi. Näitä isompia ja sitten noita pienempiä. Eli 50 senttiä kappale. Taisin ottaa heti 15 kappaletta, niin ei tarvitse vähän aikaa ostaa. Sitten me löysin sieltä aivan ihanan vihreän maljakon. Tämä on todennäköisesti ollut vanha viinapullo, joka on sitten vaan niinku leikattu ja hiottu. Mutta tämä on vihreä martel, ihan minun värinen. 3 euroa, eli tästä -30 pinnan ei jäänyt paljon yhtään mitään. Ja minä olen se, joka kerää kaikki rumia, ruskeita maljakoita ja keramiikkaesineitä. Tällainen pitkä maljakko, täysin ehjä, siisti. En muista, mistä ostin. 5 euroa hinta. Eikö joo, hei, joo. Tää oli yhdessä kirppiksessä, missä oli kans -50 pinnaa kaikki. Eli maksoin 2,5 euroa. Kiinnitin huomiota tuohon signeeraukseen. Ja me laitan kohta kuvan, missä näkyy, että kuka se on. En tiedä ostohetkellä, mutta sitten joku semmonen etiäinen oli, että hei, tää on nyt jotain. Kerään Erve Lukas Polssin keramiikka vanhoja alkoholipulloja. Löysin 2 eurolla uuden pullon kokoelmaani. Yes. Rakastan vihreitä väriä ja mun makuuhuoneessa on aika paljon mintuvihreitä. Löysin tämmösen ylisöpön, todennäköisesti 50-luvulta olevan meikkaus- tai kampauspöydän. Pöydän kuin laatikon. Mikä tää on? No, kyllä te ymmärrätte. Yes. Ja sitten 4 tällaista viinilasia. Ei näy oikein kunnolla tossa noin, mutta nääkin on todennäköisesti jotain, koska oli niin hyvin tehty. Euron kappale, siitä -30 pinnaa, niin ei paljon mitään. Ja tää salkku kai tämä nyt sitten on. Joo, niin salkku oli 6,5 euroa ja siitä -30 pinnaa, niin ihana löytö. Ja sit tuli tämmönen ylisöpö pieni figuuri, saunatonttu. Täällä on Signeros pohjassa Tauro. Joo, Tauro Finland ja sitten joku tommonen pieni erikoinen merkki. Minä oikein tiedä, onko se pehmeä B vai 8 vai mikä se on. Tätä minä olen löytänyt netistä, oho, hups, ollenkaan, että mikä tää Tauro voisi olla. Niin jos sulla on tietoa, niin otan kiitollisena vastaan. Keramiikkaa, mun mielestä niin upea tällainen maljakko. Täällä on signeeraus pohjalla, mutta toistaiseksi en ole vielä löytänyt. En ole kyllä itse asiassa etsinytkään vielä, mutta ML ja 94 voi olla ja joku harrastelijan teko. Tekosia, mutta täydellinen miukattiin. 2 vaatelöytöä, josta toinen on Ralph Laurenin tällainen musta blazerijakku. Jos ei mulla ole mettävaatteet päällä, niin mulla on yleensä aina joku jakku tai tämmönen blazeri. Tän saa tästä kivasti kiinni, eli eihän pysä pidäkään nyt erotu tosta topista, mutta voi voi. Ja sitten täällä on taustalla tämmönen lahjoittava, eihän se täällä näe. Mut oikeesti niin huippuntuntunen päälle ja oisko ollut joku 4 euroa. Varmaan maksaa ovehona parista. Ja meillä oli tavoite tällä kirppispäivällä, että me löytäisin pitkän villakangastakin. Yleensä ne tavoitteet ei aina täyty, mutta nyt tuli niin loistava vastaan. Siis 16 euroa pitkä käyttämätön oli silloin villakangastakki, joka on vähän reilumman kokoinen sillä, että mulla menee tuonne heittämällä vielä niin villapaita alle. Oi, ja minä näytän tosi söpöltä kalsarit ja villasukat jalassa. Mä oon kotona aina kalsarit ja villasukat jalassa. Mutta tää oli täydellinen löytö, 16 euroa. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisempänä, löysin ilmaisosastolta niin hienon julisteen. Siis vanha mainos suomalaisista kotimaisista pirttipöydistä. Ja on siis englannin kielellä tehty. Toivottavasti mulla on kehykset tuolla tallessa. Tai siis ylimääräiset kehykset todennäköisesti on, niin saa laitettu tämän. Jos haluatte, niin voin laittaa tästä erikseen vielä videota, mitä tässä niin voi tässä julisteessa. Ilmaisosastolta kotimaista historiaa, yes. Ja hei! Miltä tää nyt vaikutti? Oliko tää nyt ihan sekopäistä? Tää oli mun elämäni toinen ostosten esittelyvideo. Oliko tää nyt liian sekopäistä? Ja jos mikä on kirppiksillä, niin kiinnostaako teitä nähdä lisää, että mitä mie sieltä löydän ja millä periaatteella, mitäkin mie niinku ostan? Olipa taas sekopäistä. Okei, kiitti kun katsoit, moikka!